vähän asiaan siis. Tosiasiahan on se, että nykyisen valtuuston kokoonpano käsittää sellaisia valtuutettuja, jotka eivät aidosti ymmärrä niitä perusasioita, joiden parissa nykyiset helsinkiläiset arjen sankarit joutuvat työskentelemään ja sinnittelemään päivästä toiseen. Yksinhuoltajat, eläkeläiset, sairaseläkeläiset, heidän puolustajinaan Helsingin perussuomalaiset, ehdokaslista. Äänestämällä perussuomalaisia takaat sen, että tämänkin ryhmän asioita hoidetaan järkiperäisesti ja nimenomaan asukkaat ensin, helsinkiläiset ensin, Helsinki ensin, helsinkiläiset ensin. Nyt teillä. Hyvä se oli. Hyvä. Yes. Hyvä. Klaus Riederer, 831, tekniikan tohtori. Klaus Riederer, 831.